Yksistään meillä Suomessa järjestetään vuosittain tuhansia erilaisia tapahtumia urheilun, kulttuurin, viihteen, hyväntekeväisyyden ja monen muun kiinnostavan aiheen ympärillä. Mitä suuremman yleisön tapahtuma tavoittaa, sitä vahvempi on vaikuttavuus ja kaupallinen potentiaali. Digita mahdollistaa korkealaatuiset lähetykset niin kotimaisilta tapahtumapaikoilta kuin kansainvälisistäkin tapahtumista. Lähetykset voivat olla suoria tai ennalta taltioituja. Me muunnamme lähetykset sopiviksi erilaisiin vastaanottimiin ja jaamme lähetyksen. Verkonhallintakeskuksemme valvoo ympäri vuorokauden vuoden jokaisena päivänä, että lähetyksesi välittyy laadukkaasti, sovitun mukaan. Tarjoamme sinulle korkean asiakaskokemuksen, jonka avulla sinä voit palvella omia asiakkaitasi entistäkin paremmin. Palvelumme on erinomainen mahdollisuus tarjota räätälöityjä elämyksiä niin kotisohvalle television ääreen kuin mobiiliin katselu- ja kuuntelukokemukseen. Kaikkialle, missä internet toimii. Digita auttaa sinua tavoittamaan laajemman yleisön ja kehittämään palveluasi. Brändisi vahvistuu, löydät liiketoimintaasi uusia mahdollisuuksia ja teet sitä kautta huipputuloksen. Tutustu monipuolisiin palveluihimme ja löydä ainutlaatuinen yhteys.